Nykypäivänä melkein kuka tahansa pystyy tekemään pelin täysin ilman minkäänlaisia kuluja. Ainoa vaatimus on omistaa vähintään keskinkertainen tietokone, joka pyörittää tarvittavia ohjelmia tarpeeksi tehokkaasti. Englannin kielen osaamisesta on paljon hyötyä, sillä netistä löytyvä tieto on useimmiten englanniksi. Parhaiten pelejä oppii tekemään kärsivällisesti harjoittelemalla. Aluksi vaikealta näyttävät asiat, kuten koodaaminen ja 3D-mallintaminen, on mahdollista opetella itsekseen opetusvideoita katsoessa, eivätkä ne tai muut tarvittavat taidot vaadi koulujen käymistä. Pelin valmistukseen kuuluu eri osa-alueita, joista oleellisemmat näytämme tällä videolla. Pelejä pystyy tekemään monella eri tapaa ja se mitä videolla näkyy on vain yksi niistä. Pelejä tehdään yleensä tiimeissä, jossa jokainen hoitaa oman vahvuusalueensa. Yhdelle henkilölle pelintekoprosessi voi tuottaa haasteita, mutta se on silti mahdollista. On hyvä muistaa, että pelinteko on työlästä. Suurimpien pelien takana seisoo satoja eri vahvuusalueiden ammattilaisia. Tarjolla on lukematon määrä työkaluja pelintekoon. Työkaluja ovat esimerkiksi pelimoottorit, kuten videolla näkyvä Unity. Isoimmilla peliyrityksillä on yleensä oma pelimoottori, mutta sellaisen tekeminen vaatii erittäin paljon osaamista sekä aikaa. Projektin nopeuttamiseksi kannattaa käyttää ilmaista pelimoottoria. Pelejä kannattaa aloittaa tekemään harrastusmielessä, sillä oppiminen vaatii aikaa. Kun peliteko alkaa luonnistua, voi halutessaan alkaa miettiä, miten siitä voisi hyötyä rahallisesti. Pelillä pystyy tekemään rahaa muun muassa itse maksullisella pelillä, mainoksilla ja pelin sisäisellä ostoilla. Suomesta löytyy monia menestyjiä pelialalta. Koska pelinteko on vuosien varrella tullut helpommaksi, on kilpailijoiden määrä kasvanut. Menestyäkseen mahdollisimman hyvin kannattaa pelistä tehdä omaperäinen sekä ennennäkemätön. On myös hyvä tietää, mitä pelaajat haluavat. Peli-ideasta tulisi mahdollisimman nopeasti saada pelattava prototyyppi, jolloin selviää, onko pelissä potentiaalia markkinoille. Pelkästään omaa mielipidettä pelin toimivuudesta ei kannata kuitenkaan uskoa, koska omalle pelille voi tulla herkästi sokeaksi. Tällöin kannattaa antaa esim. Kavereiden testata peliä ja ottaa huomioon heidän mielipiteensä sekä kehitysideat. On viisasta jo alusta alkaen ottaa myös kritiikkiä vastaan, sillä tällä alalla sitä tulee kuulemaan ja paljon. Tulee myös muistaa, että kritiikin avulla kehittyy paremmaksi pelintekijäksi. 3D-pelien mallit mallinnetaan ja animoidaan ohjelmilla kuten taustalla pyörivä Blender. Tällaisilla ohjelmilla pystyy luomaan muun muassa yksinkertaisesta kuutiosta monimutkaisen lohikäärmeen. Mallit koostuvat kolmioista, joiden lukumäärä kannattaa pitää alhaisena. Pelimoottori laskee jatkuvasti kuinka mallit ja valojen vaikutus niihin tulee piirtää näytölle, joten suuri kolmiomäärä aiheuttaa suoritustehon laskemisen, joka näkyy pelatessa varsinkin huonommilla tietokoneilla lagaamisena eli FPS-luvun putoamisena. Peleihin tulevia malleja ei pidä sekoittaa kuvien sekä videoiden renderöimiseen tarkoitettuja malleja, joita tehdään yleensä erittäin pikkutarkasti, ne siis koostuvat suuresta kolmiomäärästä. Projektin alussa kannattaa testimielessä hyödyntää muiden tekemiä valmiita assetteja, joita on tarjolla ilmaiseksi. Näitä ei kuitenkaan kannata jättää lopulliseen myytävään tuotteeseen, sillä eri pelien jakamat assetit voivat luoda huonon kuvan tuotteesta ja voi tietämättään rikkoa tekijänoikeuksia. Suosittelemme kuitenkin näiden assettien käyttämistä pelintekoharrastuksen alkuvaiheessa, varsinkin jos niiden tekeminen ei itse vielä onnistu. Valmiiden assettien avulla pääsee nopeasti kiinni pelintekoprosessiin. Siinä vaiheessa, kun on valmis tekemään mallinsa itse, on järkevää aloittaa tekemään pienestä kolmiomäärästä koostuvia malleja, eli paremmalta nimeltään low-poly-malleja. Tällä videolla esitetyt ohjelmat ovat kaikki ilmaisia sekä suosittuja, ja sen takia niistä löytyy paljon opetusvideoita. Unitylla pelejä pystyy tehdä aina 2D-peleistä VR-peleihin. Pelien tuominen on mahdollista lukemattomille alustoille, kuten mobiililaitteille sekä konsoleille. Kaikki mitä malleihin tulee onnistuu Blenderin sisällä. Ennen kuin malleja, esimerkiksi ihmisiä sekä eläimiä pystyy animoimaan, on niille tehtävä riggaus eli luiden lisääminen. Tämäkin on tehty helpoksi, sillä ohjelman sisällä on muun muassa valmis luuranko ihmiseen sekä joihinkin eläimiin. Rikkausvaiheeseen kuuluu myös tarvittaessa waked painting, eli värjätään luukohtaisesti mihin kaikkialle luun liikutus vaikuttaa mallissa. Animointi tapahtuu esimerkiksi kääntämällä luita eri asentoihin ja asettamalla avaimia aikajanalle, jolloin lopputuloksena saadaan avaimesta toiseen siirtyminen eli animaatio. Kääntämisen lisäksi voidaan animoida muun muassa mallin paikkaa sekä kokoa. Joitakin animaatioita, kuten mallin muodon muuttamista, voidaan tehdä Blenderin Shape Keys avulla. Animoiminen on mahdollista myös Unity-pelimoottorin sisällä. Niin kuin muutkin osa-alueet, myös animointi voi olla aloittelevalle pelintekijälle haastavaa. Huonot animaatiot pelissä syövät sen uskottavuutta. Valmiita animaatioita saa usein ladattujen assettejen mukana. Isoilla peliyrityksillä voi olla animoimiseen tarkoitettuja sensoreita, jotka tallentavat oikean ihmisen liikkeitä, josta sitten muodostetaan ihmisanimaatioita. UV-unwrappäyksellä tarkoitetaan, että 3D-malli levitetään 2D-projektioksi. Tällä toiminnolla saadaan lisättyä haluttuun kohtaan mallia 2D-kuva eli tekstuuri.
3D-malliin voidaan esimerkiksi unwrapata kuva kasvoista, jolloin tekstuuri levittyy mallin päälle. Tämänkin vaiheen voi onnistua tekemään väärin, esimerkiksi jossain tapauksissa unwrapattu tekstuuri venyy eikä näytä hyvältä. On monta eri tapaa luoda tekstuureja malleihin. Kuvanmuokkausohjelmalla pystyy piirtämään ja muokkaamaan niitä, mutta myös mallinnusohjelman sisällä niiden tekeminen on mahdollista. Se onnistuu joko suoraan malliin tai sen UV-mappiin piirtämällä. Tekstuureilla voidaan parantaa pelin grafiikkaa huomattavasti. Pelkän tekstuurin lisäksi Unityssä malliin voidaan lisätä erilaisia mappeja, jotka luovat illuusion, että mallissa olisi esimerkiksi koloja, vaikka se oikeasti olisikin vain tasainen. Tällä tavalla säästetään suoritustehoa, sillä yksityiskohtia ei tarvitse tehdä geometrisesti. Unity tarjoaa monipuolisen työkalun efektien luomiseen. Efektit tekevät pelistä entistä näyttävämmän ja maailmasta elollisemman. Niitä voidaan käyttää melkeinpä missä vain. Efekti koostuu lukuisista peräkkäin ilmestyvistä kuvista, joilla saadaan tehtyä peliin vaikka vain nuotio savuineen. Efektiä voidaan muokata monilla tavoin, esimerkiksi kuinka usein ja montako kuvaa ilmestyy sekä kuinka nopeasti ne liikkuvat elinkaarensa eri vaiheissa. Vaikka efekti olisi kuinka hieno tahansa, pelaaja ei saa sitä kaikkea irti ilman äänitehosteita. Ääni on tärkeä elementti peleissä, koska sillä saadaan pelaaja kokemaan kuuluvansa pelin sisäiseen maailmaan. Äänitehosteet luovat illuusion, että visuaaliset asiat ovat osa peliä ja sopivat paikoilleen. Ääniä käytetään myös palkitsemaan tai rankaisemaan pelaajaa. Musiikilla on suuri merkitys pelaajan pelikokemuksen kannalta. Suuriin peleihin on usein sävelletty musiikkia kokonaisen orkesterin voimin. Musiikki onkin yksi haasteellisin elementti pelinteossa ja pelintekijät tyytyvätkin monesti ostamaan ammattilaisen tekemään musiikkia. Huonot musiikit tai äänitehosteet voivat pilata pelikokemuksen ja vain ärsyttää pelaajaa. Kun maailma, mallit ja efektit ovat valmiit, on aika tuoda peli eloon. Tämä onnistuu antamalla olioille toimintoja rivikoodauksen muodossa. Pelimoottorissa koodausta kutsutaan skriptaamiseksi. Unity-pelimoottorin skriptauskielenä toimivat C# ja JavaScript. Koodaus onnistuu parhaiten, kun omaat loogista päättelykykyä ja ongelmanratkaisutaitoa. Tässäkin asiassa pelimoottorit auttavat huomattavasti, sillä monimutkaiset toiminnot on tehty valmiiksi käyttäjien käytettäväksi. Vaikka pelin koodauksella voi olla suuri vaikutus sen suorituskykyyn, on suositeltavaa pitää koodi siistinä ja luottavana. Ryhmässä työskennellessä on jokaisen ryhmäläisen edun mukaista, jos kukin pystyy ymmärtämään, mitä koodilla tahdotaan saada aikaiseksi. Jos joskus on tarve päivittää koodia, on hyvä pitkän tauon jälkeen saada koodista selkoa. Jos tarpeeksi pelikehityksestä kiinnostuneita löytyy, aloitamme tekemään laadukkaita opetusvideoita suomeksi. Jätä siis kommentti, minkälaisen pelin haluaisit tehdä, ja laitathan kanavamme tilaukseen, liityt meidän Discord-pelikehitysyhteisöömme, sitä kautta saat nopeiten vastauksia kysymyksiisi.